Aapo lintu. Me yritetään saada se kiinni. Pysyykö te ulko vähän aikaa? Tai saako se linnun kiinni? Otetaan täältäkin valot. Joo, me pistettiin lapset Mut sä voit tulla auttamaan. Kyllä. Sulla on ihan linnun pyydystyshanskatkin kädellä. Onneksi sulla on tässä laajakin täällä. Vähän olisi päiväohjelmaa vähän. Me vedetään, että se saako se lensi 2 kertaa päin jotain putkea jo tuossa. Millaista täällä on päässä? Onko se joku... Tuolta se tuli. No niin. Tuolta. Taas se meni tonne. Mitä lapset on? No tuo. No, nyt sä tossa taas. Mene Aapo tänne. Tunne. Tässä on yksi vaihtoehto, voisi olla pistää... Tuleeko sieltä valo ulos? Aika huonosti. Niin se ei välttämättä... Sieltä on niin vähän, mutta jos pistää kato pimeäksi, niin se... Joo, meillä on pimeättää koko kololle. Mä pistän tonne lapsille jonkun tommosen. Mä laitan lapsille tänne jonkun valo. Hei, kuunnelkaas hetki. Meidän täytyy luultavasti pistää valot pois täältä kolot. Ja täältä menee kaikista valot pois. Eli nyt pidätte tätä. Kännyköissä kieltä. Olkaa ihan rauhallisia. Me koetaan... Ettekö te tapannut? Ei. Me yritetään just nimenomaan saada se elävänä pois. Joo, nyt niillä on lamppu. Nyt lähtee valot. Jos ne menis. No paha. Ehkä et vaan täytyy jättää lempikin sitä. Niin monta kun hän raukkaa täällä törmäystä joka paikka. Niin, se on. Hei. Niin on kyllä se. Mä koitan.